Katsotaan tällä videolla, että mitä tää Volvo alustaremontti oikein kustansi ja tuliko se edes kuntoon. Mietitään vähän, että kannattiko tää koko homma edes. Mutta ennen sitä niin katsotaan, että miten toi alatukivarsi ja alapallonivel oikein vaihtui. Mutta siinäkään ei ihan ongelmitta selvitty. Oi. Älä tee näin. On jämerän oloisesti siinä. Ihan niinku siellä olisi uusia osia. Kai me nyt sen verran luotetaan mekaanikkoon. Työergonomia on kyllä oikein hyvä, pystyy istumaan tällä auton alla. Joo, mähän oon aina niinku omat autot korjannut, mutta mitään ammatillista mulla ei tähän ole, että en oo mikään professionaali. Onko se järkeviä erottaa kuitenkin toi alapäin? Tämä. Oisko? Otapa nyt. Kumpaa suunta se auki? Tähän suuntaan. Pankaseko ne naamalat? Aukis. Pulttikone olisi ihan hyvä. Mulla on tämmönen akkukone, mutta tää nyt ei niin, ei mulla sitä 18 hyllyssä, se olisi mukaan. Pitää tyytyä tähän. Miten tuo lähtee tästä? No, tuokin pitää sitten hommata uusi. Niin pastilli. Sehän lähti siitä. Näisikö otti vaan? Pitäisikö tuota vähän tunkata ylöspäin tosta? Mä en uskalla enää tunkata tässä jakkaralla. Tämä tajusin, että tuohon kannattaa tuo iskari ottaa ensin pois. Jee! Sekin on niin kiinni mukaamassa. Noin. Noin. Uihan se. Siinä on vanha tukifarssi. Tuo pitää vissiin ottaa tuo ääriasennon raja tosta. No niin, tässä on sitten uusi alapallon nivel. Eli siinä on uusi. Tässä on sitten vanha, mikä otin tuolta sitten pois. Tää on ihan tämmönen aika väliä ja vähän tosta lonksuu tolleen tuntee, että se aavistuksen tolleen. Tuo on kumminkin mennyt vähän rikki tosta. Aika huono. Tässä on sitten uusi. Ja tätä ei saa liikutettua edes käsin. Eli on eroa niissäkin. Joo, eli nekin on ihan aiheellista kyllä vaihtaa. Kai se voi kiertellä varovasti vettä tuolle paikalle. Onkohan tää hyvä idea laittaa tätä? Se sinne mennään. Tähän olisi varmaan viksumpikin konsti, mutta... Oi. Sieltä meni vissiinkin. Ei. Ei ollut hyvä ajatus ollenkaan. Älä tee näin. Tässä opitaan taas tekemällä, eli mä ajattelin, että tämän alapallonivelen voi asentaa niin, että vettää sen noilla pulteilla tonne paikalleen, mutta kuinka allakkaan niin sitä ei ehkä kannata tehdä niin. Meni nimittäin kierteet tuosta toisesta reiästä. Tuon verran jäi vaijaksi. Mutta tässä opitaan. Ehkä se pitää ottaa pois ja yrittää vaan saada se suoraan sinne, kun se on vähän vinossa. Eihän se sinne vinossa mene. Ei se ole suoraan nähnytkään. Pitääkö sitä varmasti koittaa tätä? Kato, sehän meni. Se on melkein perillä. Kyllä tonne vähän jäi kierrettä tonne. Eiköhän se ole ihan riittävä. Enempää ei uskalla laittaa. Kai tämä on. Sitten tää pitäisi saada tonne jotenkin paikalle. Varmaan ensin tuo pusla. Siellä. Oho. Noin vaan meni alatukivarsi paikalle. Sitten pannaan tuolta vähän kiinni ja nostetaan tuohon paikalle. Noin. Se on siinä hollilla. Ja nämä puslalliset kiinnityksethän kannattaa kiristää lopulliseen momenttiin vasta sitten, kun auto on laskettu omalle painolle. Koska jos ne nyt kiristäisi lopulliseen momenttiin, niin ne jää jännitykseen sitten, kun auto laskee alas. Ja se on helppo tässä, kun
mä pystyn tän auton laskeen tähän pukkien päälle. Mä silti pääsen tonne auton alle sitten kiristelemään noita. Se piti muuten laittaa niin päin, että pultti tuli alhaalta. Pultti alhaalta päin ja mutteri sitten tonne päälle. Sillä se olikin asennettu ja näin niinku intuitiivisesti kun ajattelee, niin itse laittaisin pultin tuolta ylhäältä päin, koska jos mutteri irtoaa, niin pultti ainakin pysyy paikallaan, mutta mä sitä vähän tuossa mietin, että miksi se on ollut niin päin, että mutteri on ylhäällä, niin kyllähän toi mutteri on niinku, mitä pitää suojata iskuilta ja sen semmosilta, koska jos tuo pultti ottaa osumaan, niin se ei siitä lähde löystyä, mutta mutteri jos ottaa osumaan, niin se saattaa siitä irrota. Eli laitetaan pultti alapuolelta, niin pysyy tuo mutteri suojassa. Pannaan se vähän kiinni ja sitten kun ollaan valmiita ja lasketaan auto, niin sitten pannaan lopulliseen tiukkuuteen. No niin, nyt on auto siinä renkaillaan ja omalla painolla. On jämerän oloisesti siinä. Ihan niin kuin siellä olisi uusia osia. Nyt sitten kiristellään vielä nuo loput puslalliset kiinnitykset tuolla auton alla. Eli nämä alatukivarren pultit. Tuonne saa vielä avaimen väliin. Muutenhan ne on sitten kiinni kaikki. Noin vaan. Mulla on valmis. Nyt lähdetään saman tien sitten koeajolle. Katsotaan miltä ne kyytit tuntuu. Siinä se on nyt kaikessa komeudessa. Mua jännittää, että miltä se tuntuu. Mä vähän oikoin, mä en vaihtanutkaan jousia taakse, mutta ajattelin, että kyllä se nyt riittääkö iskari ja koiran luva. Pannaan tää varalta tänne. Täällä on muitakin. Pitääkö meidän tunkki ottaa varalta mukaan? Ei kai sitä. Kai me nyt sen verran luotetaan mekaanikkoon. Kai luotetaan. Joo. Eikö joo? Ai ettie että. No ne. Ainakin ohjaus tuntuu heti paljon jäykemmältä. Rattivinos. On se joo. Se pitää käyttää siinä nelipyöräsuuntauksessa. Oho. Oho. Jarru vähän laahaa tai sitten jarru kilpi. Tai että on kyllä kiva ajaa vololla. Pitkästä aikaa. Onko paremmat kyydit? On. Eikä? Anna sä tuo. Vähän jotenkin heijaa. Joo, kyllä tää varmaan sitten kun saa tuo aurauskulmat vielä kuntoon, niin vähän paremmin häntilää kyllä. Joo, iskarit oli tosiaan loppu. Eesä oli vuotanut toinen iskari ja se jäi vähän pompottaa. Ja takana oli kans tosi huonot iskarit ja no jouset mä vaihoin vaan eteen, koska taakse mä en enää jaksanut vaihtaa, koska mä halusin tämän ajaa. Sitten tietysti pölysuojat noille iskaritolopille. Nehän kannattaa olla, että iskarit säilyy pitempään. Ja sitten totta kai noin tukilaakerit uudet. Sitten kuoralluut oli eteen ja taakse. Sitten rajetangon päät. Sitten alatukivarret ja alapallonivelet. Ja totta kai uudet pultit. Ne mitä hoksas tilata silloin. Ja tästähän nyt puuttuu tästä laskelmasta toi nelipyöräsuuntaus, mikä nyt on yleensä vähän pakollinen ton rajetangon päänvaihon jälkeen. Se oli semmonen 90, se nelipyöräsuuntaus. No kannattiko tää nyt sitten tehdä itse, vai olisikohan ollut järkevi vie korjaamolla? Pistä tonne alas kommentteihin veikkausta, että mitä tämmönen maksaisi tuolla korjaamolla. Mä itse heittäisin, että semmonen 1 000 pelkkiin töihin. Ehkä. Ei kyllä mitään käsitystä. Toki se on paljon nopeampaa tuolla korjaamolla ja se on, en tiedä, päivän pari hommaa ehkä tämmönen. Riippuu kuin jumissa kaikki on. Mutta heitä alas kommenttia, jos sulla on parempaa tietoa tuosta korjaamohinnasta. Mä en nimittäin ole kauheasti käynyt korjaamolla.
Että jos miettii, että kannattiko, niin sehän riippuu ihan siitä, että miten arvottaa oman aikansa. Että kyllä jos mä muutaman satasenkaan saa säästettyä sillä, että mä käytän vähän omaa aikaa, niin mä se mielellään teen, vaikka välillä vähän tympäsee ja kaikkea. Mutta joo, osat ei ole mitään halvimpia tähän, että mä laitoin ihan tarkoituksella vähän parempaa merkkiä, että ei tarvitse heti 2 vuoden päästä alkaa uudestaan tekemään tätä jumppaa. Että kyllä mun mielestä kannatti. Periaatteessa on kyytit vähän parantunut, mutta tää edelleen kolisee tuollaisella hittaalla vauhdilla. Sitten edelleen käyttäytyy vähän levottomasti. Ei oo enää oikeastaan muuta vaihtoehtoa kuin apurungon puslat. Sitten se kolina luultavasti tulee tuolta kallistuksen vakaajan tangon puslista. Ja niitä mä en vaihtanut, koska luulin, että ne on isompi homma vaihtaa, mutta en mä tiedä, vissiin joo. Niin täytyy nekin sitten siinä vaihtaa. Tilasin samalla semmoset Powerflexin pusla-insertit. Katsotaan, että miten ne vaikuttaa tuohon ajotuntumaan. Että onko niistä mitään hyötyä vai joutuuko suoraan uudet puslat vaihtaa sen. Ja kaikki osathan löytyy tuolta kuvauksesta, mitä tähän on käytetty. Siellä on semmonen Autorokin affiliate-linkki, mitä kautta ostamalla tuet meidän kanavaa. Ihan ilman lisäkuluja siis. Ja hei, kiitos 500 tilaajasta. Ihan huippujuttu. Sen kunniaksi on tulossa sitten Emilin päivä. Katsotaan mitä se keksii. Tuolla ne pomppii rampolinilla. Mut siitä on tulossa videota, spesiaalia. Emil päättää päivän 500 tilaajan kunniaksi. Kiitos siitä kaikille. Ja muista tilata kanava ja tykätä videosta. Seuraavaan kertaan.